Moikka! Me ollaan perhokalastus.fi. Me ollaan monipuolinen ja palveleva perhokalastuksen erikoisliike verkossa ja Jyväskylän Vasarakadulla. Me ollaan alueen ainut perhokalastuksen erikoisliike ja toimitetaan tilaukset nopeasti Suomeen ja ulkomaille. Meillä on kattava ja laadukas perhovapavalikoima kevyestä nyffikalastuksesta järeämpään lohenkalastukseen. Meiltä löytyy ensiluokkaiset kahluvarusteet joka lähtöön Suomesta ja maailmalta. Valikoimamme kuuluu myös Patagonia ja heidän ympäristöystävällinen kalastusvaatemallisto. Valmisperhovalikoimastamme löydät laadukkaat perhot kaikkeen kalastukseen. Perhon sitojille löytyy monipuolisesti materiaaleja, penkkejä sekä työvälineitä. Meille verkkokauppa on tärkeässä osassa. Käsittelemme kaikki tilaukset ripeästi ja keskitymme ympäristöystävälliseen pakkaamiseen ja materiaalien käyttöön. Voit suorittaa kaikki ostokset kätevästi esimerkiksi puhelimella tai tabletilla. Olemme täyden palvelun vaihtoehto. Valitse siis perhokalastus.fi.